Eli siinä on nyt tämmöinen laatta, karttalaatta hankittu tänne ihan siis senkin syksy, että on kiva nähdä, minkä näköinen se vanha Rauman pohjapiirros on. Eli tämä on 28 hehtaaria ja tästä näkyy se tommosen keskiaikaisen kaupungin tyypilliset piirteet, eli kadut on. Osa niistä kaduista on mukkittelevia ja kapeita ja sitten sieltä löytyy kaikki kujia ja tontit ei välttämättä ole ollenkaan säännöllisiä, vaan on epäsäännöllisiä ja ne on vähän aika tiiviisti juuri sen tulijaiden vuoksi, joka tässä ympärillä on ollut 1600-luvun 1800-luvun alkuun. Ja vanha Rauma on päässyt Unescon maailmanperintökohteiden listalle 1991 juuri siitä syystä, että tämä on laajin tämmöisenä historiallisena kokonaisuutena säilynyt puukaupunkialueeksi ja liikekiinteistöiksi. Mutta sitten sanotaan, että oli tämmöinen kaupungin arkkitehti tai insinööri, joka oli vähän hidas niissä päätöksissään ja sinä aikana sitten ihmisetkin ymmärtävät.